Rakkaat ystävät, Virtain seurakuntahan on alueeltaan laaja ja tänään mennään pitämään Peräkylän kirkonmenot Keihään perällä. Salla ja Päivi onkin tuolla työkaverit ja kahvi on valmiina, että jaksaa ajella sinne pitäjän toiselle laidalle. Terve Salla. Hei hei Jukka. Ja tästä evästä. Joo, kiitos kahvista. Näin, olepa hyvä. Ja sieltä Sämpylä. No, kiitos, kiitos. Täytyy sanoa, että Virtain seurakunnassa on paras palvelu, mitä Suomen seurakunnista löytyy. Kiitos Salla ja Päivi. Tänne koulu ei kaupungin pauhu, täällä asfalttiteitä ei näy. Tänne aina on polkuja tultu, pitkospuut yli soidenkin käy. Sekä tummana päilyvät veet, mikä halkaisi valtavan vuoren. Sitä nähnyt ei oo ihminen. Tänne uudestaan askeleet johtaa. Vielä muistoissa on kesäyöt, tuli nuotion hiljalle haipu. Yössä loistavat tähtien vyöt. Korvat kun vuorilla käy, suden ulvonta kaikuna pauhaa, vaikka jälkiä aina ei näy. Metsäpeurat ne loikkivat kilpaa, karhu mättältä marjoja syö. Vanha pöllö se tarkkana valvoo, että hiljainen on kesäyö. Helvetistä on kerrottu paljon, paratiisi se Hämeessä on. Kaikki jäljellä vielä on täällä. Rotkojärvi on koskematon. Markku, me ollaan tässä sun muistojen paikassa. Sä oot asunut tässä Keihään koulua. Missä se sinun huone oli tässä? Näytäpä. Tässä oli keittiö ja täällä on sitten meidän olohuoneet. Tuolla korkealla nuo ikkunat. Joo. Siellä mä oon takimaisessa kamarissa syntynyt ja tuossa 20 vuotta sitten elänyt näissä kahdessa. Ja tää on se lapsuusmaisema tässä. Joo. Että lapsuus- ja nuoruusvuodet on tässä. Kyllä. Keihään koululla. Ja jos on oikein ymmärtänyt, tämä maisema oli silloin ihan avoin. Tämä oli, ja oli täysin avoin tämä rinnekin ja tässä oli mahtava laskettelurinne. Joo. Tuonne. Ei ollut yhtään puuta. Paljon on muuttunut vuosikymmenten aikana. On muuttunut. Joo.
Mutta tässä oli koti ja nyt tehdään sun koulumatka. Mitenkäs se meni se koulumatka, kun sä tulit tuolta ylhäältä, tuosta ovesta? Kyllä. No niin, näytäpä se, miten kun koululainen lähti tästä. Kun eihän sitä kotoa voi lähteä, että menee vaan ovesta olohuoneesta luokkaa. Mm. Ei. Täytyy ostaa reppu ja eväät ja niin kuin muillekin. Ja tässä tämä on mun koulumatka nyt sitten. No niin, kävellään se nyt yhdessä. Niin. Et arvannut varmaan, että koittaa päivä, että papin kanssa kävelet sun koulumatkan. Ei. Ja tässä tullaan nyt sitten, jossa kellot soi aina sitten, kun oppitunnit alkoi. Mitenkäs tähän jono tuli? Näytäpä vähän, miten se jono oli tässä. Tässä oli kaksi jonoa rinnakkain. Eli niin kuin me oltaisiin tässä rinnakkain, niin me oltaisiin siinä koulujonossa. Kyllä. Kyllä. Ja sieltä sitten opettaja kulloin kukakin. Niin. Käski oppilaat sisälle. Kyllä. No äsken kuljettiin tässä sun koulumatka, mutta sitten vuosikymmeniä myöhemmin me tavattiin ensimmäisen kerran. Muistatko sitä hetkeä? Kyllä, mä sen muistan. Mä olin hyvin semmonen harka. En mä paljon uskaltanut puhua laulamisesta puhettakaan, mutta mulla oli näitä nuottia. Mä olin tehnyt lauluja ja mä ajattelin, että nyt voisi tulla semmonen työntekijä Virtain seurakuntaa, että se vilkaisisi näitä minun nuotteja. Ja niin, se jäi minun mieleen, että sä olit myötämielinen. Ja siitähän se lähti. Mulla on semmoinen muistikuva, että annoit minulle nipun niitä nuotteja ja sitten minä siihen nuotin ylälaitaan kirjoitin Markku Kulmala ja sinun puhelinnumeron. Kyllä. Ja siitä hetkestä meidän ystävyys alkoi. Ja meillä on semmoinen sielujen sympatia, että me ollaan samalla tavalla ujoja ihmisiä. Niin. Ei sitä silloin aavistanut, mutta vuosien varrella on ymmärtänyt, että me ollaan miehinä aika samantyyppisiä, herkkiä ja ujoja miehiä. Eihän sitä kaikki tiedä, mutta me kaksi tiedetään. Kyllä. Ja mä en uskaltanut laulaa sille, että joku olisi kuullut. Mutta nyt mä jo uskallan. Mm. Että se on niin kuin elämä. Se on kolohinut ja opettanut. Näin, se elämän koulu on. Siinä on myötä ja vastamäet. Ja se on monenmoisien vaikeuksien kautta. Mm. Minäkin olen tähän hetkeen tullut. Mm. Ja tuntuu, että aina vaan joku ohjaa ja jatkaa mun elämää. Mm. Eli näin se kristillinen usko on tullut sinne sydämen tasolle. Kyllä. Lapsuuden kirkkomatkat, niin täältä oli pitkä matka. Miten täältä mentiin Virtain kirkkoon? Tästä käveltiin semmoinen 3 kilometriä tuonne Hintalaan, semmoista polkua. Mm. Ja sitten laiva. Laivalla mentiin. Näin. Niin kauan kuin oli sulavesi. Ja ne on muistissa ne matkat, kyllä niitä käytiin aika usein. Kyllä. Tänään meillä on vähän lyhyempi kirkkomatka. Me mennään tuonne teidän navettaan ja vietetään jumalanpalvelusta. Lähdetäänpä yhdessä sinne. No, sinne mennään. No. Thank you.
Rakkaat ystävät, olemme koolla täällä Kulmalan navetassa. Hyvin virtolaisessa paikassa, eikö niin? Mielessä käy, että kuinkahan monta navettaa virroillaan yhäti tänä päivänä, vaikka moni ei ole enää käytössä, mutta ne on vahvasti kertomassa ajasta, jolloin talossa kun talossa oli karjaa. Enpä tiedä, onko Virroilla koskaan jumalanpalvelusta pidetty navetassa, mutta tänään pidetään. Ja jumalanpalveluksen alussa niin siunataan itsemme ja toinen toisemme pyhällä ristinmerkillä. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Eikö niin, tässähän on meidän uskon tunnustuksemme. Sen varassa me ihmiselämää elämme ja pyhässä kasteessa meidät on jokainen nimeltä kutsuttu. Rakkaat ystävät, sanokaapa etunimenne. Millä nimellä sinut on kutsuttu? Markku. Irja. Liisa. Matti. Markku. Leena. Tuula. Miltäs tuntuu mainita etunimi sillä tavalla ja sillä tunnolla, että tällä nimellä minut on Pyhä Jumala kutsunut omaksi? Eikö siinä ole valtava viesti, niin läheinen on se suhde Jumalan ja ihmisen välillä. Ja muuten se ei olisi, ellei Jeesus Kristus olisi kuollut meidän syntiemme tähden ja ylös noussut. Muuten emme voisi sanoa, että Jumala on meidät nimeltä kutsunut, vaan Jeesukseen turvaten saamme näin vahvasti luottaa elämämme matkalla. Hiljennytään synnin tunnustukseen. Taivaallinen Isä, sinä loit tämän maan, sen kasvit ja eläimet iloksi itsellesi ja ihmisille. Sinä uskoit haltuumme hyvän maailman, mutta me olemme kääntyneet sinua vastaan. Olemme ajaneet teoillaamme koko luomakunnan kuoleman tielle, ja nyt näyttää siltä, että kaikki, mihin koskemme, menee rikki. Isä, me tunnustamme, että olemme voimattomat katkaisemaan tuhon kierrettä. Usein silloinkin, kun tiedämme, mitä elämän suojelemiseksi pitäisi tehdä, me emme muuta suuntaa. Me kulutamme yli kohtuuden ja anastamme leivän tulevilta sukupolvilta, joita meidän tulisi rakastaa kuin itseämme. Ahneus ja välinpitämättömyys riivaavat meitä joka päivä. Isä, anna meille anteeksi. Vapauta meidät tuhoavasta käyttäytymisestä ja sytytä meissä rakkaus, joka ohjaa oikeisiin tekoihin kaikkia luotujasi kohtaan. Ottakaa vastaan synninpäästön sana. Anteeksi antava ja laupias on Herra. Hän on kärsivällinen ja hänen armonsa on suuri. Niin kuin taivas on korkea maan yllä, niin on Herran armo suuri niille, jotka pelkäävät ja rakastavat häntä. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meidän syntimme. Niin kuin isä armahtaa lapsiaan, niin armahtaa Herra niitä, jotka pelkäävät ja rakastavat häntä. Aamen. Thank you.
Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Maa oli autio ja tyhjä, pimeys peitti syvyydet ja Jumalan henki liikkui vetten yllä. Jumala sanoi, tulkoon valo, ja valo tuli. Jumala näki, että valo oli hyvä. Jumala erotti valon pimeydestä ja hän nimitti valon päiväksi ja pimeyden hän nimitti yöksi. Tuli ilta ja tuli aamu, näin meni ensimmäinen päivä. Jumala sanoi, tulkoon kaartuva kansi vesien väliin, erottamaan vedet toisistaan. Jumala teki kannen ja erotti toiset vedet sen alapuolelle ja toiset sen yläpuolelle. Niin tapahtui ja Jumala nimitti kannen taivaaksi. Tuli ilta ja tuli aamu, näin meni toinen päivä. Jumala sanoi, kokoontukoon taivaan kannen alapuolella olevat vedet yhteen paikkaan, niin että maan kamara tulee näkyviin. Ja niin tapahtui. Jumala nimitti kiinteän kamaran maaksi ja sen paikan, mihin vedet olivat kokoontuneet, hän nimitti mereksi. Ja Jumala näki, että niin oli hyvä. Jumala sanoi, kasvakoon maa vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka maan päällä kantavat hedelmissään kukin lajinsa mukaista siementä. Ja niin tapahtui. Maa versoi vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka kantoivat hedelmissään kukin oman lajinsa mukaista siementä. Ja Jumala näki, että niin oli hyvä. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni kolmas päivä. Jumala sanoi, tulkoon valoja taivaan kanteen erottamaan päivän yöstä, ja olkoot ne merkkeinä osoittamassa määräaikoja, hetkiä ja vuosia. Ne loistakoot taivaan kannesta ja antakoot valoa maan päälle. Ja niin tapahtui. Jumala teki kaksi suurta valoa, suuremman hallitsemaan päivää ja pienemmän hallitsemaan yötä sekä tähdet. Hän asetti ne taivaan kanteen loistamaan maan päälle, hallitsemaan päivää ja yötä ja erottamaan valon pimeydestä. Jumala näki, että niin oli hyvä. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni neljäs päivä. Jumala sanoi, vilisköt vedet eläviä olentoja ja lennelkööt linnut ilmassa taivaan kannen alla. Niin Jumala loi suuret meripedot ja kaikki muut elävät olennot, joita vedet vilisevät, sekä kaikki siivekkäiden lajit. Jumala näki, että niin oli hyvä. Hän siunasi ne sanoen, olkaa hedelmälliset ja lisääntykää, ja täyttäkää meren vedet, ja linnut lisääntykööt maan päällä. Tuli ilta ja tuli aamu, näin meni viides päivä. Jumala sanoi, tuottakoon maa kaikenlaisia eläviä olentoja, kaikki karjaeläinten, pikkueläinten ja villieläinten lajit. Ja niin tapahtui. Jumala teki villieläimet, karjaeläimet ja erilaiset pikkueläimet, kaikki eläinten lajit. Ja Jumala näki, että niin oli hyvä. Jumala sanoi, tehkäämme ihminen, tehkäämme hänet kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja, karjaeläimiä, maata ja kaikkia pikkueläimiä, joita maan päällä liikkuu. Ja Jumala loi ihmisen kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Vallitkaa merenkaloja, taivaan lintuja ja kaikkea, mitä maan päällä elää ja liikkuu. Ja Jumala sanoi vielä, minä annan teille kaikki siementä tekevät kasvit, joita maan päällä on, ja kaikki puut, joissa on siementä kantavat hedelmät. Olkoot ne teidän ravintonanne. Ja villieläimille ja taivaan linnuille ja kaikelle, mikä maan päällä elää ja liikkuu, minä annan ravinnoksi vihreät kasvit. Niin tapahtui. Ja Jumala katsoi kaikkia tekemäänsä ja kaikki oli hyvää. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni kuudes päivä. Näin tulivat valmiiksi taivas ja maa ja kaikki mitä niissä on. Jumala oli saanut työnsä päätökseen. Ja seitsemäntenä päivänä hän lepäsi kaikesta työstään.
ja Jumala siunasi seitsemännen päivän ja pyhitti sen, koska hän sinä päivänä lepäsi kaikesta luomistyöstään. Rakas taivaallinen Isämme, kiitämme sinua maailmasta, jonka olet luonut. Kiitämme sen kauneudesta. Kiitämme kasveista, eläimistä ja ihmisistä. Kiitos, että sinä rakastit tätä maailmaa niin paljon, että lähetit luoksemme oman poikasi. Me emme osaa elää tahtosi mukaisesti. Kiitos, että annat meille anteeksi poikasi Jeesuksen tähden. Auta meitä varjelemaan sitä hyvää, minkä sinä olet luonut. Kuule meitä Jeesuksen nimessä. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä. Niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vastaan siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen.
Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Lahjapäivästä lähtien.